Joo, siinä on viittuminen. Yritysvaroitus. No nyt tuli hieman. Sinne meni. Nyt mä saan liittää kun on semmoista. Ruopi. Ottiko sillä maha kiinni ruopasta? Siinä on jotain kalansukuisiakin. Vesieläin. Onks tuo aikajouksen? On. Tuolla on jotain kaneja sinne. Nyt ne ei oo aitoja. On ne. Toi ainakin ihan aidolta näyttää, mitä tuo kalliolla kiittelee. Mitä sit se on patterit sisällä? Duracell-pupu. Miten ne pysyy siellä? Hei, kaveri, mä haluun sut kuvaa. Just sut. Mä zoomasin. Kaas, sit ei näy. Thank you.
juttu. Mamma tänne. Sitten se pyrstä sellaista. Se jälleen, että ihmiset tykkää sellaista pyrstä. Sä oot täällä uudet. Totta kai jos lomapaa nää kameran toppiin, se rupee rääkyy. Mm. Tuo joku muli. Sillähän mahalaa haa maata. Mm.
katsoa, mitä näkyy. Hei, tuossa on toinenkin. Täällä on tämmönen. Kuollut paarma. Osuukin kimpussa ikikoita. Täällä on hervottomia paarmoja. Niin on. Kasvittuu pysyä. Mä kuvasin tota... Ei, mulla on vähän vaikea kumartua. Tää laukku kajahtaa pian. Niin, jos mä kumarran tää laukku on se takareivossa, se tykkää sitä. En mä. Itte. No siitä. Se on pelastettu.